Nämä ruotsalaisen tuotekehityksen työn tuloksena syntyneet Arbeskon turvajalkineet ovat ominaisuuksiltaan huippuluokkaa. Yhden työpäivän aikana askeleita kertyy helposti tuhansia ja se jos mikä laittaa polvet ja selän koetukselle. Työjalkineiden valinnalla on siis suuri merkitys, miten jaksat työpäivän jälkeenkin ilman, että joka paikkaan kolottaa. Kengän jyrkän runkorakenteen ansiosta päkiän ja kantapään korkeusero vaikuttaa suoraan jalan asentoon, jonka ansiosta ryhtisi paranee ja selkäongelmasi vähenee. Iskun vaimennuskin tässä kengässä on huippuluokkaa. Vaimennus ei löydy pelkästään pohjallisesta, nimittäin kengän kantaan on integroitu keelityyny, joka vaimentaa kantapäähän ja polviin kohdistuvaa rasitusta. Päkiäkään ei rasitu, nimittäin sekin on tässä kengässä vaimennettu. Patentoidun Energy Gel-järjestelmän ansiosta nämä työkengät päihittää jopa urheilujalkineille vaaditut iskunvaimennusominaisuudet. Näiden ominaisuuksien lisäksi kengästä löytyy tukeva ja kiertojäykkä rakenne turvallisuusasioitakaan unohtamatta, nimittäin metallinen tuki löytyy jalkaholvin kohdalta ja pohjasta naulaan astumissuojat. Turvallisuus, ergonomia ja käyttömukavuus on tässä kengässä hiottu huippuunsa, joten onnellinen on se, joka nämä jalkaansa saa.